Se on, kuulkaas, morjesta vaan täältä Honkakorvesta. Ja niin ennen kuin aloitetaan tässä nyt tekemään yhtään mitään, niin tämän videon keskeyttää nytten ajankohtainen ohjelmaosio Natulla on asiaa. Yeah! Elikkä aloitetaanpa siitä nyt ihan ensimmäisenä, että mä kävin tuossa kattelee, kun Novex pelailee tätä farming-simulaattoria, niin siellä on hirmu hyvä semmonen video näistä realistisista modeista, että mitä kaikkea niin kuin pystyy tekemään noilla modeilla. Ja esimerkkinä on se, että jos haluaa aloittaa tämän pelin vaikkapa tyyliin niin kuin, semmoisena selviytyjätyylisenä, niin siellä pystyy justiinsa tekemään sen, että kun ostaa ensin vaikka jonkun tämmöisen mehtäpalstan ja moottorishan, niin siellä pystyy sitten muokkaamaan sen sillä tavalla, että sen jälkeen sulla ei ole yhtään rahaa, että sun on sitten pakko tehdä niitä puutöitä sun muuta ja sen semmoista. Mä laitan sen linkin tuonne kuvaukseen, niin käykää ihmeessä kahtomassa, se hirmu hyviä niitä modeja siinä videolla. Sitten toinen asia. Katsotaan karttaa. Eli viimeksi siinä ensimmäisessä jaksossa niin mä näytin noita mun maapalstoja. Mä oon tehnyt vähän nyt pientä muokkausta, koska mulla tosiaan sitä modia ei ollut, mistä mä justin äskeensä puhuin. Niin mähän viimeksi omistin tämän 29-palstan tässä, mutta mä möin sen pois, koska mä haluan, että mulla ei ole minkään sortin tämmöistä peltotilaa, joten mä myin sen ja sen tilalle sitten taas ostin ihan tämmöistä pelkkää mehtäpalstaa ja sitten, no niin kuin tossakin näkyy, niin vähän koristelin tätä paikkaa, laitoin tuommoista pientä valoa sun muuta ja tällä tavalla sitten mä sain niin tänne mun rahatilanteen siihen, mikä se suurin piirtein oli silloin ensimmäisen jakson lopussa. Mutta tehdäänpä sillä tavalla, niin tosiaan kun mulla nyt ei ole sitä peltoalaa täällä, niin mä ajattelin, että tämmöisessä pienessä tilassa, niin pitäähän täällä nyt pieni perunapelto olla. Joten mä oon ruvennut sitä nyt tässä sitten rakentelemaan. Ja tehnyt noita puuhommia, niin käydäänpäs. Mennäänpäs tuosta vaikka tätä oikokautta. Niin käydäänpäs kahtelemassa pikkasen nyt, kun taas muistas, mistä mun piti mennä. Olikohan se täältä? Täältähän se taisi olla. Näin. Täällä pitäisi olla mun pienet mehtähommat. Siinä on pieni kasa puita. Näin. Tossa on nyt pieni kasa puita, mutta tänne mä oon sitten tehnyt sitä aluetta ja siinä on puuta pinossa. Mutta jos sen tänne nyt saisi sitten tehtyä vaikka semmoisen, ei nyt mikään iso tarve, ihan ne pikkunen pottupelto tähän vaan, niin semmoisen saisi sitten tehtyä. Joo, kai se pitäisi sitten näitä puita pikkuhiljaa ruveta raahaamaan tuohon myyntipaikalle. Toinen hommahan tässä mulla nyt sitten on, että jo ensimmäisen jakson perusteella, niin mä tulin siihen tulokseen, että tämä meidän massikka, niin tää on aivan liian tehoton. Elikkä meidän on pakko hommata isompi traktori. Ja mulla onkin nyt sitten yksi traktori mielessä, mikä voitais sitten ostaa. Pitäis vaan nämä jotenkin saada tuohon silleen siististi. Pikkasen tosta noin. Tuosta otetaan iso puu. No. Oi.
sen siirretään sitä. Näin. Otetaan siitä pieni puu kans. Noin. Ei me nyt tarvitse niin kauniisti tuossa olla, mutta... Että kun muistas vaan sen, että paljonko se traktori maksoi se uusi, tai no ei mikään uusi, se on niin kuin vanhan mallinenhan se on. Vanhan mallinen traktori, mutta kuitenkin paljon tehokkaampi, mitä tää meidän massikka nytteni. Kaikki puut vaan kyytiin. Siitä saatiin nytten noin. Pitäisiköhän nuo nyt käydä sitten vaikka heittää saman tien tuonne myyntipaikalle, niin käydään sitten hakkee tuolta noita lisää. Siitä ei tullut 1600. Mä tässä joutuu nyt muutaman kuorma hakemaan. Vaan täytyy sitten kyllä toivoa, että ajetaan tänne mehtän puolelle, niin toivottavasti tämä massikka nyt sitten jaksaa vettää nää tästä pois. Siihen niin. Tosta muuten varmaan saas aika hyvän semmosen. Katsotaanpas miten se toimii. Noin, otettiin tosta nyt semmonen kiva pikkukuva. Sitten vaan puuta kyytiin. Otetaan niin iso kuorma tähän nyt vaan kun saadaan. Kahtoo nyt sitten, jos me saatais vaikka kerättyä tota rahaa vähän enempi tässä nyt heti alkupuolella, niin voitais sitten hakkea se toinen raktori tuolta.
toinen, mikä tota, niin ihan hyvä semmonen video siellä kans on siellä Noveksin kanavalla, niin on tämä, jos tulee niin kuin joku mappipäivitys ja sitten haluaa, että kaikki systeemit, mitä sulla niin kuin siellä mapissa on aikaisemmin ollut, että ne sitten pysyy siellä, kun päivittää sen mapin, niin oho. Sellainen video siellä kans on. Tämä ainakin tosiaan sen linkin laitan siihen modi-videoon. Niin käykee ihmeessä kahtomassa se. Tuolla vähän hassusti. Eikö se sitä liiku? Liiku. Näin. Sitten vaikka vähän tältä puolelta. Joo, mehän saadaan iso kuorma tähän. Vielä siihen mahtuu hyvin. Noin. Taas vielä tosta vaikka tommonen puukalikka. Vielä. Tossa on painava puu, niin viiänpä tuo tuohon. Noin. Näin, viiänpä tuo kuorma tosta nyt. Tuonne myyntipaikalle, niin katsotaan paljon me tosta saadaan. Tuossakin pikkumäessä jo vähän tuskalla tää. Katsotaas paljon me tästä saadaan. No siitä tuli jo heti 3800. Ja tommosen ison kuorman kun tekee, niin se on semmonen pikkasta vajaa 4 tonnia. Tää mun varmaan tehdä sitten sillä tavalla, että mä myyn tämän massikan pois siinä samalla, niin jos tostakin muutaman tonnin sitten sais, niin ei muuta kuin puuta vaan kyytiin. Kun ei näe tota, että miten monta killoa tässä niin kuin on nytte tavaraa. Ja ei muuta kuin 3200 tuli siitä. No, ei muuta kuin takaisin vaan. Muuten
nämä tästä. Joo, eiköhän me tuolla. Viedään tämä kuorma tosta nytten. Ei se oo kyllä vieläkään 4 tonnin kuorma tämä, mutta... Siellä tänne on joku puu vähän hassusti. Paljonko siitä tulee? 3400, melkein on 20 000 jo kasassa. Joo, mä pistän tuota niin vaikka tänne hetkeksi aikaa paussille ja kasaan tuohon taas yhden kuorman ja vien sen tuohon, niin katsotaan paljon meillä sitten on. No, siinä on nyt sen verran iso kuorma jo, että nyt ei varmaan ole kovin kaukana jopa 5 tonnia. Laitoin siihen mahdollisimman paljon noita isoja puita. Näin. Se olisi kuitenkin hyvä saada mahdollisimman paljon vähän nyt semmoista pientä ekstraa, niin... Saisi sitten hommattua mahdollisesti jotain semmoista täheellistä. 4300 tuli siitä. Ja se pitää vielä yksi kuorma hakkeen ainakin. Aika paljon tuommoista pientä rankaa sun muuta. No. Tämäpä täyttelee nämä tässä. Jatketaan hetken päästä. No ja taas on siinä yksi kuorma kasassa. Katsotaan, paljonko me tästä kasasta nyt saa sitten. Ja kai siitäkin se 3 tonnia varmaan tulee. Onhan siinä tossa kuitenkin aika tosta pientä rankaa kyllä kans mukana, mutta... 3300 tuli siitä. Sitä varmaan vielä saadaan tosta loppuosasta, niin yksi puukuorma vielä tehtyä, niin... Täällä peurat lentelee ilmassa. Otetaan vielä nämä tästä kyytiin. Varmaan kaikki kyllä mahtuu tähän. Varmaan menee kyllä kaikki tähän samaan. Näin. Siitä se vaan puukasa pienentyy. Mm-hmm.
käydään tämä kuskaamassa tänne. Melkein 30 000 päästiin. Sitten, mitäs meillä sitten olisi niinku vuorossa? Tää kärry nyt tuonne omalle paikalleen. Mistäköhän se kääntyy? En mä täältä päästä. Pikkasen mentiin nyt vähän väärää kautta, että päästäänkö me täältä pois. Oi, päästiin. Päästiin pois. Tuohon puotetaan tuohon ja sitten ei muuta kuin lähdetäänpäs käymään kaupoilla. Tämä massikka menee niinku hädin tuskin tota mäkkeä ylöspäin ilman kuormaakaan. Joo, kyllä me tarvitaan vähän parempi traktori nyt sitten. Mutta joo, mä ajelen tässä nyt sinne kaupoille, niin nähdään siellä sitten. Nyt tässä saavutaan sitten kaupoille. Katsotaan, mitä se tuo meidän farmarimarketti mahtaa sitten maksaa tästä meidän hienosta massikasta. Nehän ei tietysti maksa sitä mitään. Joo, elikkä mistäs me nyt nähdään sitten? Ei kun siitähän saa noin paljon. Juu, no sitten. Eli meillä on 43 000. Sen verran meillä olisi nyt sitten käyttövaraa. Ja nyt se oli muistaakseni täällä se traktori, mitä mä meinasin. Se ei ollut hirmu kalliskaan. Tämä. Tämähän se muistaakseni oli. Tää on ihan niinku vakio ainakin 132 heppanen, niin kyllä mä nyt luulen, että me tällä varmaan aika hyvin pärjättäis. Katsotaan nyt vielä vähän näitä. Olisiko tää hyvä? Oh, se on hyvä. Sitten 140, mikäs tää 135, 2100, niin saisi 185 heppasen. Mä annan olla tämän, 135 heppasen, sitä saa sitten kyllä tarvittaessa tuunattua. Tässä nyt kuitenkin on tuo rahatilanne semmonen, että sitä vähän niin kuin on pakko säästellä. Katsotaan, saisiko miseliinit? Oho, mitä se? Ostettiin se nyt sitten. Elikkä meille jäi 18 000. Ja nyt mulla olisi se
perävaunun hommaaminen. Ja sen mä haluaisin nyt kans, että se olisi sitten vähän semmonen vanhan ajan tyylinen. Tässä olisi esimerkiksi tommonen old wooden trailer. Sitten on D44, no toi on jo heti vähän semmonen niinku modernimpi. Ja tääkään maksaa kuin 1400. Laitetaan leveät renkaat. Mites tuo väritys? Mitäs toi mustaks? Vaikka tommonen ja mustat vanteet. Ei, leveät renkaat tuo heti 650 lisää, niin ei. Mut me ostetaan toi. Sitten, onkos meillä muuta jotakin semmoista äkkiseltään tähellistä? Onks täällä mitään nyt sitten sellaista, mitä voisi äkkiseltään tarvita? Ei ole. Mites toi paino? Tuo paino voisi olla kyllä kans semmonen homma, että tuon ehkä kannattaisi kyllä jopa ostaakin. Kuussataa kiloa. Onks täällä sitten mahdollisesti jotain modeja? No tossa on jotain. 700 kiloa. Mä voisin kyllä tämän ostaa ihan vaan sen takia, että jos mä jossakin vaiheessa ruppeen sitten tekemään niitä puutöitä enempi, niin mähän todennäköisesti sitten hommaan tämän käyväs kahto täältä. Hetkinen, missä se on? No esim. Perhana, tuokin maksaa noin paljon tuo Keslan tommonen puukone. Puukouru. No niinku se mitä, se me ei saada sitä tuo. 70 000 maksaa tuo. No, eiköhän me näillä nyt pärjätä. Mennähän kahtomaan meidän Fiatia. Siin on meidän Fia 700. Työkaluboksi pitää aina olla. Sinne vaan. Kyyti. Kuunnellaanpas miltä meidän Fia. No! Niinhän se sinne. Otetaanpas tuo paino eka kyytiin tuosta tuohon etupuolelle vaikka. Fiatissa ainakin hyvät äänet. Kiinni. Joo, Fiatissa on kyllä muhkeet äänet. Mutta
mä ajelen taas tonne tilalle takaisin, niin jatketaan hetken kuluttua lisää. Näin me tullaan taas takaisin tänne meidän tilalle ja katsotaanpas, mihinkäs me tää meidän kärry nyt sitten laitettas. Otetaanpas meidän työkalulaukku tuolta. Mihin me täältä viedään? Voisi olla vaikka täällä. Katsotaanpas, saataisko me nuo kärryt peruutettua vaikka tuonne. Eihän me kyllä näitä. Ai niin kuin tää on taas. Joo. Oi. Nää oli nää tämmöset kärryt. Onnistusko se sitten tällä? Aika se on väliin. Hetkinen. Sen tästä ajan tänne, niin pääseks mä täältä kääntyy? No en tiedä kyllä. En tajaa oikein kyllä päästä. No en mä kyllä tähänkään mä. Ei. Oi perskuta rallaa. Kärryjä, kun ei osaa kukaan varmaan peruuttaa. Ajetaan se nyt vaikka tuohon noin. Se on siinä hyvä. Ja sitten tuo paino. Varmaan tätä painoa nyt tässä tarvitaan, niin viedään paino tänne. Oh. Siihen ja mitenkäs tää nyt toimi. Näin. Paino saa olla tuo. Otetaan sitten vaikka toi puukärry tosta kyytiin. Jätti kuitenkin sen verran iso raktorio, ettei tää varmaan tai ihan tuota mehtän kautta mennä tuonne tulevalle peltopaikalle. Ajetaan tää sinne. Tää ei kyllä mikään formula, eikö ne hetkinen. Pitää katsoa ihan karttaa. Joo, ei. Nyt mennään väärään suuntaan. Meidän pitää mennä tänne. Tänne körötellään. Kyllä täältä saa vielä puita kaataa varmaan ihan reilusti.
Näin. Mutta eiköhän me tehdä sillä tavalla nytten, että pistetään tämä jakso nyt pulukkaan ja mä todennäköisesti sitten vielä teen tässä vähän noita mehtähommia sitten kuvausten ulkopuolella. Katsotaan sitten, jos saadaan... Ai niin, hitto, meinas unohtuu ihan kokonaan. Mulhan oli tämä ajatus tästä, hetkinen, rakentaminen. Tämmönen idea. Missähän se on? Hetkinen. Valot, ei se kyllä täällä varmaan oo. Aidat. Ei oo tuolla. Tehtaat. Ei oo myyntipaikat. Tämä. Tästä saisi aina tämän mukaan niin 720 kuukaudessa ylimääräistä rahaa. Ja mä ajattelin, että mä hyväksyn kyllä tämän tähän minun karttahommaan. Ihan sen takia, että tää kuitenkin on tämmönen vanhanaikainen. Ja sitten kuitenkin mulla nyt tätä mehtäpalstaa on sen verran paljon, niin tähän käytännössä sopii tänne aika hyvin, että mä sitten tavallaan niin kun vuokraan näitä mun mehtiä metsästäjilleni. Saa tästä sitten semmoista pientä lisätuloa. Mihinkä tuo laitetaan? On vaikka tuossa ja mä voisin laittaa vielä yhden. Yhden laitan. Ei laiteta enempää, ettei me sitten semmoiseksi niinku liialliseksi tää touhu. Olisiko vaikka tohon? Siinä on hyvä. Näin. Ehkä nyt on noin tornit tuossa ja... Mutta! Jatketaan sitten seuraavassa jaksossa lisää ja mä koitan tässä vähän niinku tehdä näitä puuhommia sitten kuvausten ulkopuolella. Ei muuta kuin hei parallaa vaan tältä Honka Korvestaan.